Nykyään tapahtuu paljon asioita, jotka vaikuttavat meihin, mutta joista me emme tiedä. Meihin vaikutetaan mainoksilla, kirjallisuudella, joukkotiedotuksella, televisiolla ja monilla muilla tavoilla jatkuvasti, mutta emme kuitenkaan tiedä aina, mitä meidän aivoihimme syötetään. Aivoihin, joita jotkut ovat kutsuneet monimutkaisimmaksi tietokonesysteemiksi, jonka Jumala on koskaan tuottanut. Tällä kasetilla keskitytään yhteen joukkotiedotuksen lajiin, yhteen alitajuntaiseen vaikuttajaan, joka ei ylitä ärsytyskynnystämme, joka siis vaikuttaa meihin jollain tavalla, mutta jonka vaikutusta me emme tiedosta. Keskitymme tässä yksin omaan musiikkiin ja siihen, käyttääkö saatana musiikkia suunnitelmissaan. Tällä kasetilla annetaan paljon tietoa, jota kenenkään ei tarvitse uskoa, mutta joka on dokumentoitua tietoa. Sinun on itse päätettävä, tulisiko sinun kuunnella rockmusiikkia ja harkittava, onko Jumala tyytyväinen siihen, että kuuntelet rockmusiikkia tai jotain muuta musiikkia. Yksi asia on syytä tehdä selväksi näin alussa. Jeesus Kristus kuoli maailman syntien tähden, mikä tarkoittaa myöskin jokaisen rocktähden puolesta, joka on koskaan koskenut kitaraan tai rumpukapuloihin. Hän rakastaa näitä esiintyjiä, joita kuulette tällä kasetilla. Hän kuoli näiden esiintyjien tähden, mutta jotakin tapahtuu, kun joku seuraa omia aivoituksiaan. Kun joku haluaa saada elämästä irti vain sitä, mikä häntä itseään miellyttää. Yleensä Jumala ei voi tehdä mitään näiden ihmisten hyväksi. Ja jos käännymme seuraamaan omia ajatuksiamme, tapahtuu kuten Raamattu sanoo, moni tie on ihmisen mielestä oikea, mutta johtaa tuhoon. Minkä sinä luulet olevan oikein, ei aina ole oikein. Joku, jonka luulet olevan oikein, voi tuhota sinut, jos et perusta sitä Raamatun sanalle. Kaikki mielipiteet ja ajatukset, joita tällä kasetilla esitetään, perustuvat Jumalan sanaan. Kuulemme siis paljon Raamatun kohtia. Jumalan sana kertoo meille moraalista. Jumalan sana on kuin kirje Jumalalta ihmiselle, joka kertoo hänelle, kuinka tulisi elää ja käyttäytyä. Raamattu sanoo, älkää olko missään tekemisissä pimeyden hedelmättömien tekojen kanssa, vaan tuokaa ne mieluummin ilmi. Ja tämä on tarkoituksena tällä kasetilla. Paljastaa pimeyden hedelmättömät teot ja tuoda esille, mitä tapahtuu rockmusiikin maailmassa. Sillä häpeällistä on sanoa, mitä tottelemattomat tekevät salassa. Kuulette monia häpeällisiä asioita tällä kasetilla, mutta Raamattu käskee, että ne on tuotava ilmi, jotta voimme varoa niitä. Seuraava jae jatkaa. Kaikki, minkä valo paljastaa, tulee ilmi. Siksi sanotaan, herää sinä, joka nukut, ja nouse kuolleista, niin Kristus loistaa sinulle. Sitten annetaan ohje tämän kehoituksen jälkeen. Olkaa hyvin tarkkoja siitä, miten elätte. Älkää kuten tyhmät, vaan kuten viisaat. Ottakaa vaari jokaisesta hetkestä, sillä aika on paha. Rockmusiikki on musiikkia, joka on syntynyt kapinasta. Se on nuorison musiikkia. Nuoriso haluaa omaa musiikkia. He eivät aina halua tehdä niin kuin vanhemmat haluavat heidän tekevän. Uudet rocktähdet ja kappaleet ovat yleensä niitä, jotka kapinoivat systeemiä vastaan. Ne kapinoivat sääntöjä vastaan, ja siksi ne ovat uusia ja tuoreita. Ja useimmat laulut, joita kuulemme nykyisin radiosta, perustuvat kapinallisuudelle. Lapset sanovat, me emme halua vanhempiemme Jumalaa, me haluamme tehdä asiat omalla tavallamme. Me haluamme ottaa elämästä irti sen, mitä siltä haluamme. Raamattu sanoo, tottelemattomuus on kuin taikuuden syntiä. Jumala ajattelee, että on sama asia kapinoida hänen lakejaan ja hänen moraalisäännöksiään vastaan, kuin harjoittaa noituutta, mikä on ilmiselvää saatanan palvomista ja hänen voimansa kohtaamista. Mitä on nyt siis synti? Synti on kapina. Sen tähden hän Aatami ja Eeva lankesivat paratiisissa. He kapinoivat Jumalan määräyksiä vastaan. Hän sanoi, he voivat syödä mistä hyvänsä paratiisin puusta, paitsi yhdestä puusta. Ja juuri siitä puusta he halusivat syödä, ja näin kapinoivat Jumalaa vastaan. Synti ja kapinallisuus ovat asioita, jotka kulkevat tavallaan käsikkäin. Ja rockmusiikki on musiikkia, joka perustuu kapinallisuudelle. Rock-sanoitukset sisältävät muun muassa moraalittomuutta, lain vastustamista, kapinointia, Jumalan sanan vääristämistä
huumeiden ja alkoholin ihannointia, haureutta, homoseksuaalisuutta, saatanallisia viestejä, todellisuuden vääristelyä ynnä muuta. Rockmusiikilla ei ole minkäänlaista käsitystä moraalista, Jumalan määräyksistä, eikä siitä, mitä oikein eläminen tarkoittaa. Mitä Raamattu sanookaan, älköön teidän joukossanne olko edes viittausta seksuaaliseen moraalittomuuteen tai minkäänlaista epäpuhtautta tai himokkuutta, koska nämä ovat sopimattomia Jumalan pyhille. Rockmusiikki pumppaa jatkuvasti moraalittomuuden sanomaa, järjettömyyttä ja kaikenlaista kapinaa Jumalaa vastaan ja niitä määräyksiä vastaan, joita hän on omilleen antanut. Ja rockmusiikissa palvotaan saatanaa. Näin minä väitän. Monet ihmiset luulevat, että saatana juoksentelee ympärinsä sarvet päässä, hiilihanko kädessä, parran kanssa häntä perässä roikkuen punaisessa alusasussa. Ei saatana ole alkuunkaan tällainen, uskokaa pois. Mutta juuri tällaiseksi hän haluaa, että hänet kuvitellaan. Raamattu piirtää hyvin erilaisen kuvan saatanasta. Hesekiel 28 ja 13 puhuu Luciferista, joka oli langennut enkeli. Lucifer, ennen kuin Jumala heitti hänet ulos, oli enkeli, joka oli vastuussa kaikesta musiikillisesta palvonnasta, jolla Jumalaa palvottiin. Hän tunsi musiikin. Hän tiesi, kuinka saada enkelit vastaamaan Jumalalle musiikilla. Mutta hän oli enemmän kuin tätä. Hesekiel 28 ja 13 sanoo englantilaisessa käännöksessä: Sinä olet ollut Edenissä, sinulla on ollut kallisarvoisia kiviä peitteenäsi, karneolia, topaasia ja jaspista, krysolyyttiä, onyksia ja perylliä, safiiria, rubiinia ja smaragdia sekä kultaa. Nyt kuulkaapa tämä. Tapriittiesi ja piippujesi taidokkuus tehtiin valmiiksi sinussa sinä päivänä, jona sinut luotiin. Luciferilla oli tapriitteja ja piippuja ympäri ruumistaan. No mitä ovat tapritit? Tapritit ovat musiikillisia instrumentteja, tampuriinien tapaisia. Niissä oli nahka venytetty puupalan päälle. Saatanalla oli näitä soittimia omassa ruumissaan, ja piippuja, nämä olivat puhallettavia soittimia, kuten urut ja huilut. Hän ei ainoastaan tuntenut musiikkia, vaan musiikki oli osa hänen olemustaan, hänen fyysisen olomuotonsa osa. Mutta hänellä ei ollut ainoastaan tapritteja ja piippuja ruumissaan, vaan myös harppuja, siis kielisoittimia. 3 tyyppisiä soittimia rakennettuna kehoonsa. Sitten saatanalle tapahtui jotakin. Lucifer, joka oli Jumalan niin kauniiksi luoma, hän tuli ylpeäksi. Hän halusi palvontaa. Hän halusi olla kuten Jumala. Jesaja 14 ja 12 sanoo: Kuinka olet taivaalta pudonnut, sinä kointähti, aamuruskon poika. Kuinka olet maahan syösty, sinä kansojen kukistaja. Sinä sanoit sydämessäsi: Minä nousen taivaaseen, korkeammalle Jumalan tähtiä, minä istuimeni koroitan. Ja istun ilmestysvuorelle pohjimmaiseen Pohjolaan. Lucifer halusi tulla palvotuksi. Hän halusi enkelten palvelevan itseään. Hän halusi olla kuten Jumala. Niinpä Jumala heitti hänet ulos taivaasta. Ja Luukas kertoo, että hänet heitettiin ulos kuin pallosalama. Niinpä hyvin monet saatanalliset kirkot käyttävät pallosalamaa tunnuksenaan, merkkinä siitä, että ne palvovat saatanaa. Termiä rock and roll käytettiin ensi kerran Clevelandissa vuonna 1952, kun Alan Free soitti paljon rhythm and blues-tyyppistä musiikkia, ja valkoihoiset nuoret ympäri kaupunkia ostivat hänen levyjään. Se oli uuden tyylistä musiikkia. Se ei ollut oikeastaan jatsia, swingiä, country and westernia eikä rhythm and bluesia. Se oli raakaa, uutta ja tuoretta, ja kyseltiin, miksi tätä musiikkia tulisi nimittää. Clevelandin ketoissa oli sanonta rock and roll, joka tarkoitti esiavioliista sukupuoliyhdyntää auton takapenkillä. Näin termiä rock and roll alun perin käytettiin. Alan Free tunsi sanonnan ja sanoi, että kutsutaan tätä musiikkia rock and rolliksi. Rockin juuret ovat jatsissa, jatsin juuret karibialaisessa ja länsi-intialaisessa voodoo eli rivaajien palvontamusiikissa. Voodoon juuret afrikkalaisessa spiritistimusiikissa. Rytmi on ollut aina hallitseva tekijä rockissa. Tuli 60-luku ja rock sai uusia muotoja. Tuli protestirock, joka kannatti vallankumousta, esimerkiksi Barry McGuire, surfi ja purukumirock.
Rock muuttui seksuaalisesta ylilatauksesta avoimiin seksuaalisiin ehdotuksiin. Vuodesta 1965 eteenpäin tulivat happo- ja heavy rock ja big band rock, esimerkiksi sellainen yhtye kuin Chicago, jotka käyttivät enemmän instrumentteja. Pohjimmiltaan se oli kuitenkin koko ajan samaa rock'n'rollia. Rock toi mukanaan uudet sanomat. Tuli huumeet, idän uskonnot, esimerkiksi Beatlesien ylistys LSD:lle, Sgt. Pepper, joka sisältää myös itämaista mystiikkaa, Moody Blues, Paul Simon. Saatanarokki sai alkunsa Rolling Stonesin kautta, esimerkiksi laululla Sympatiaa saatanalle. 70-luvulla tuli homorock, esimerkiksi Tom Robinson Band laulullaan Sing If You're Glad to Be Gay. Laula, jos sinusta on hauskaa olla homo. Vuodesta 1975 eteenpäin alkoi julkinen, okkulttinen ja saatanallinen rokki, esimerkiksi Kiss, Alice Cooper, Elton John ynnä muut. Ted Nugent on tehnyt kappaleen Cat Scratch Fever, eli kissankutina tauti. Laulun nimi Cat Scratch Fever on perua Ted Nugentin kokemuksista sukupuolitaudeista. Hän kertoo, kuinka hän sai taudin naapurin kissalta ja kuinka hän meni lääkäriin hoitoa saadakseen. Onkohan mitään typerämpää laulun aihetta kuin sukupuolitaudit? Eipä ole ihme, että Raamattu kutsuu näitä ihmisiä järjettömiksi. Phoebe Bell sanoi, että hän aina tarkastaa 15-vuotiaalta tytöiltä, että he ovat huolehtineet raskauden ehkäisystä ennen kuin viettelee heidät. Rockmaailmassa tapahtuu paljon sellaista, joka ei näy päälle päin ja jota ei voi päätellä itse musiikista. The Dead Boys on ryhmä punkkareita Clevelandista. Eräs ryhmän jäsenistä kertoo, että meillä on tapana sitoa tyttöjä hotellihuoneeseemme ja pitää heiltä siellä tuntikausia ja käyttää heitä seksuaalisesti hyväksemme sillä aikaa, kun muut odottelevat ulkopuolella. Muista siis seuraavan kerran, kun kuuntelet rockmusiikkia, että se ei ole vain musiikkia, vaan sen takana on kokonainen elämäntyyli ja kulttuuri, joka kuuluu mukaan tähän musiikkiin. Ja tämä on tietysti vastoin Jumalan ohjeita ja vastaan sitä kaikkea, mitä Jumala edustaa. David Lee Roth yhtyeestä Van Halen on ottanut isyysvakuutuksen Lloyds-vakuutusyhtiöstä. Jos hän saattaa tytön raskaaksi keikallaan, vakuutusyhtiö maksaa kulut, joita aiheutuu abortista. Tämähän on melkein kuin lupa tehdä syntiä. The Doors-yhtye on noussut uudelleen pinnalle ja on nyt hyvin suosittu. Yhtyeen uuden nousun aloitti elokuva Ilmestyskirja nyt, joka kertoo Vietnamin sodasta. Elokuvan lopussa soitettiin The Doors-yhtyeen kappale Vaiens. Se on noin 12 minuuttia pitkä ja hyvin outo kappale. Siinä on monia kummallisia sävelkulkuja, ja kun tämä laulu soi elokuvassa, niin Valkokankaalla yksi tyyppi surmaa miehen. Elokuvan kokonaisuudessaankin kauhistuttava. Yhtyeen laulaja Jim Morrison kertoo laulussaan, kuinka hän haluaisi surmata isänsä ja raiskata äitinsä. Ja juuri tällaista musiikilla yritetään pumpata läpi. Rockmusiikki ei ole vain musiikkia, vaan sillä yritetään välittää tietynlaista sanomaa. Ja kaikki mitä kuulet vaikuttaa aivoihisi. Älkää aliarvioiko aivojanne. Ne ovat viisaammat kuin kuvittelettekaan. Aivosi oppivat kaiken mitä ne kuulevat. Ne ovat kuin tietokonenauha. Jos syötät väärää tietoa sisään, ne antavat väärää tietoa ulos. Queen-yhtye sai nimensä asiasta, joka tarkoittaa naispuolista homoseksuaalisuutta eli lesbolaisuutta. Heillä on albumi nimeltä Jazz. Tällä albumilla heillä on laulu Fat Bottom Girls You'll Make the Rock'n'Roll Go Around. Tämä laulu kertoo lapsen vahdista, joka käyttää seksuaalisesti hyväkseen pientä lasta, jota hän vahtii. Nämä esiintyjät nousevat lavalle, laulavat tällaisista asioista ja pitävät sitä hienona. Levykannessa on kuva polkupyöristä. Englannissa järjestettiin polkupyöräkilpailut albumin tukemiseksi. Sinne kutsuttiin 100 tyttöä osallistumaan kilpailuun, ja ainoa vaatimus heille oli, että heidän oli pyöräiltävä alastomina. Albumin sisällä oli 2 sisäsivua. Toinen oli koko valkoinen, ja toisella oli kuva tästä pyöräilykilpailusta. Ja se albumi, jossa oli kuva kilpailusta, oli 10 kertaa myydympi kuin se, jossa oli valkoinen levyn suojus. Minkähän tähden näin tapahtui? Siksi, että seksi myy.
Jos yhdistät seksiä rockmusiikkiin, saat sen paremmin myydyksi. Nykyisin tuskin voi tehdä levyä niin, että siinä ei ole seksiä, koska sellaista ei osteta. Seksi on se, mitä ihmiset haluavat. Alice Cooperilla on laulu nimeltä Cold Ethel, eli Kylmä Emma, joka kuvaa hänen kokemuksiaan kuolleen ruumiin rakastelemisesta. Alice Cooper sanoi, kun menen esiintymään, niin raiskaan yleisöäni. Tätä hän haluaisi tehdä, olla seksuaalisessa kanssakäymisessä yleisönsä kanssa. Alice Cooper on sanonut, että hän on saanut nimensä demonisen kokemuksen seurauksena. Tässä kokemuksessa demoni sanoi hänelle, hänen nimensä oli silloin Vincent Furnier, että jos muutat nimesi Alice Cooperiksi, niin annan sinulle rikkautta ja kunniaa niin paljon, että et ole koskaan voinut uneksiakaan. Niinpä Alice Cooper muutti nimensä ja aloitti rock-uransa. Sen jälkeen hänestä on tullut erittäin rikas ja kuuluisa. Muutama vuosi sitten tuli suosittu elokuva nimeltä Grease. Tämä elokuva on tyypillinen yritys vaikuttaa nuoriin. Tarina kertoo hyvin siveellisestä tytöstä, jota näyttelee Olivia Newton-John ja joka rakastuu John Travoltaan. Mutta elokuvan loppua kohti alkaa tapahtua jotakin. Olivia meinaa menettää Johnin, mutta ei tiedä miksi. Ja kuinka hän voittaa pojan takaisin. Hän alkaa pitää tiukkoja vaatteita, polttamaan ja juomaan, sekä lupaa pojalle, että tämä saa häneltä mitä haluaa seksuaalisesti. Ja juuri tällaista viestiä maailma yrittää saada nuoret vastaanottamaan. Maailma opettaa tyttöjä, että ainoa tapa saada poikakaveri on tietää, kuinka viekoitella heitä ja tietää, kuinka esitellä heidän ruumistaan niin, että he kiinnostuvat. Tytöt, mikään ei voi olla kauempana raamatullisesta totuudesta kuin tämä. Jos ihminen rakastaa toista, hän kunnioittaa tätä. Älkää uskoko niitä valheita, joita maailma syöttää teille. Pojat, se viesti, jota maailma yrittää syöttää teille on, että ainut tapa hankkia tyttökaveri on antaa muiden uskoa, että olet kova jätkä ja olet tehnyt kaikenlaisia asioita. Tarvitaan lujaa loukkaantumatonta mielenlaatua ja lujaa tahtoa, jos haluaa palvella Jeesusta Kristusta. Älkääkä uskoko mitään valheita miehisyydestä, jota maailma yrittää sanoa. Jumalan sana sanoo, että miehet ovat riemuitsevia, kun he elävät pyhää elämää. En muuten väitä, että seksi on väärä asia. Älkää uskoko, että pornografia on keksinyt seksin. Sitä eivät keksineet vanhempasi, ei televisio eikä rockmusiikki. Tiedättekö, kuka kehitti seksin? Jumala keksi sen. Ja hän keksi sen yhtä tarkoitusta varten. Hän tarkoitti sen nautittavaksi mahdollisimman suurella tavalla, ja ainut tapa nauttia seksistä täysipainoisesti on se tapa, jonka Jumala loi. Ja tämä tarkoittaa avioliitossa. Se on ainut tapa nauttia seksistä. Raamattu sanoo, kaikki on puhdasta puhtaille, mutta saastaisille ja uskottomille ei mikään ole puhdasta, vaan heidän sekä mielensä että omatuntonsa on saastainen. Sellaiset ihmiset, jotka ovat ylikyllästäneet itsensä seksillä, huumeilla, alkoholilla ja kaikenlaisilla perverseillä asioilla, siirtyvät väkivallan käyttäjiksi, koska eivät enää nauti seksistä, siksi, että he harrastavat sitä avioliiton ulkopuolella. Kysypä keneltä hyvänsä, joka on kuluttanut itsensä loppuun ja särkenyt sydämensä, niin saat huomata, että sellainen ei onnistu. Se ei onnistu, koska se tapahtuu Jumalan asettamien rajojen ulkopuolella. Plasmanics on punk-yhtye, joka on hyvin väkivaltainen. Punk on hyvin raakaa musiikkia ja väkivalta on suosittua punkkareiden keskellä. He tuhoavat televisiota esiintymislavoilla, samoin kitaroita ja jopa autoja. Wendy Williams on ollut muutamia kertoja pidätettynä, koska on tullut lavalle ainoastaan partavaahtoon ja eristysnauhaan pukeutuneena. Iggy Pop ja hänen kaltaisensa miehet aloittivat punkmusiikin. Hänellä oli Detroitissa yhtye nimeltä Iggy and the Studettes, Ike ja elostelijat. Iggy Popia ja Lou Reedia monet pitävät punkin luojina. Punkkarit sanovat saavansa inspiraationsa juuri näiltä tyypeiltä. He pitävät heitä jumalina ja he aivan kirjaimellisesti sanovat sen. Iggy hyppäsi kesken konserttinsa ilman varoitusta yleisönsä joukkoon, ja joskus hän voiteli itsensä pähkinävoilla kesken konsertin tai laittoi kuumaa vahaa keholleen. Hän raapi itseään vatsasta niin kauan, että alkoi vuotaa verta. Hän toimi melkein itsetuhon vallassa konserteissaan, ja yleisö rakasti häntä. Entäpä sitten Lou Reed? Lou Reed on yksi punkin suurista nimistä. Hänellä oli tapana vain huutaa yleisölleen, eikä hänen musiikillaan edes ole mitään tunnistettavaa rytmiä eikä alkua.
Hän vain nousi lavalle ja niin kuin The Rolling Stones sanoi, alkoi vain jammata. Hän sen kuin vain sekosi, ja yleisö jostakin kumman syystä piti siitä. Hänen tiedetään ottaneen heroinipistoksia lavalla. Ramones-yhtyeellä on kappale Beat the Brat with a Baseball Bat. Hakkaa kakaraa pesäpallon mailalla. Roomalaiskirje 1 ja 21 kertoo ihmisistä, jotka ovat paineet Jumalaa, että he menevät omien pahojen halujensa mukaan. Heistä sanotaan, he ovat järjettömiä, uskottomia, sydämettömiä ja juurettomia. Heillä ei ole käsitystä rakkaudesta eikä moraalista. Jeesus sanoi, että ennen kuin hän tulisi takaisin, aika ja yhteiskunta tulisivat olemaan kuten Noan aikoina. Viimeisinä päivinä asiat ovat kuten ne olivat Noan päivinä. Millaista sitten oli Noan päivinä? Jos tiedämme millaista oli silloin, niin tiedämme millaista on vähän ennen sitä aikaa, kun Jeesus tulee takaisin. 1. Mooseksen kirja 6 ja 11 sanoo, maa turmeltui Jumalan edessä ja tuli täyteen väkivaltaa. Ja siksi me näemme niin paljon väkivaltaa näinä aikoina musiikissa ja kaikenlaisissa tiedotusvälineissä ja elokuvissa ja lehdissä. Los Angelesissa on nykyisin, niin kuin New Yorkissakin, tanssi, jota kutsutaan pass dancingiksi, eli murskaustanssiksi. Pass dancingia harrastetaan punk-konserteissa, noustaan tanssilavalle, innostutaan musiikista niin kovasti, että aletaan hakata toisia, potkitaan toisia. Ja joissakin paikoissa on jopa kuoppia, jonne tanssijat voivat mennä ja heittäytyä toisiaan vasten. Jotkut ovat alkaneet ommilla partakoneen teriä teepaitoihinsa, niin että kun he törmäävät toisinsa, veri alkaa vuotaa. Iggy Pop raapi itseään niin kovasti, että alkoi vuotaa verta, ja nykyisin olemassa punkkikerhoja, joissa neuvotaan partakoneen teriä teepaitoihin ja heittäydytään toisia vastaan. Mitä on tapahtumassa, koska verta vuodetetaan näin paljon ympäriinsä? Muistatteko, kun Karmel-vuorella Elia kohtasi Baalin profeetat? Ja Baalin profeetat halusivat kutsua Jumalaansa, vaikka ei hän ollut Jumala vaan saatana, koska saatana tunnetaan epäjumalien jumalana. He yrittivät kutsua saatanaa esille, ja mitä he tekivätkään kutsuakseen saatanaa? He alkoivat viilellä ruumiitaan, ja saatanallisissa kirkoissa ja noituudessa ja mustissa messuissa hyvin usein viilellään itseään ja juodaan tätä verta yhteyden merkkinä. Milloin hyvänsä kuulet jonkun leikkilevän itseään tai vuodattavan vertaan, niin tiedät, että asialla ovat saatanalliset voimat. Minua ei voi saada uskomaan, että punkkari nousee lavalle ja vain musiikin tähden hän sekoaa ja alkaa viilellä itseään. Minä en usko sellaiseen. Minä uskon, että taustalla on henkivallat, demoniset henkivallat, joita saatana käyttää. Uskon, että nämä ihmiset ovat avoimia ja hallittavissa näiden henkien toimesta. Heitä ajetaan tekemään tällaisia asioita, joita he eivät haluaisi tehdä. Näette, miten saatana voi sekaantua asioihin. Saatana tuntee musiikin. Hän tietää, kuinka manipuloida musiikkia. Hän tietää, kuinka sanoma saadaan välitettyä, ja hän tietää, että aivosi ovat hyvin hienovaraiset ja ottavat muistiin kaiken, mitä kuulevat. Jimi Hendrix sanoi, musiikki ei ole vain viihdettä, vaan se on myöskin tehokas tiedonvälityksen kanava, jota voidaan käyttää vaikuttamaan sekä ihmisen tajuntaan että alitajuntaan. Musiikkia voidaan käyttää rauhoittamaan ihmistä, kiihoittamaan ja innostamaan tai saamaan vastenmielisyyden tunteen. Tietyt äänet ja rytmit toistettuina voivat avata ovet ihmisen sisäisiin tunteisiin ja voimiin. Hindut ja mystikot ovat pitkään käyttäneet tätä hyväkseen. Toistuva rytmi saa aikaan kosketuksen yliluonnollisuuteen. Ennen kuolemansa Jimi Hendrix sanoi pystyvänsä musiikilla saavuttamaan yliluonnollisuuden. Musiikilla voidaan vaikuttaa ilmapiiriin, koska siinä itsessään on henki. Musiikilla voidaan ihminen hypnotisoida ja hänen saavuttaessaan heikoimman pisteensä, hänen alitajuntaansa voidaan saarnata mitä halutaan. Ginger Baker, aikaisemmin tunnettu rockrumpali, sanoo, aika usein tapahtuu niin, että en enää tunne itse soittavani, vaan joku toinen soittaa instrumenttiani. Joskus käy niin, että joku soittaa meidän kaikkien 3 soitinta yhtä aikaa. Se tuntuu joskus pelottavalta. Soitamme yhdessä meille kaikille täysin vierasta kappaletta. John Todd, entinen noita, nykyinen saarnaaja, joka innostaa nuoria polttamaan omistamiaan rock-yhtyeiden levyjä, erityisesti Kissin levyjä, sanoo, synnyin noitien pariin. Minut kasvatettiin 6. tasolle noituudessa ennen kuin tulin uskoon vuonna 1972. Kuuluin toiseksi voimakkaimpaan noita-yhteisön USAssa, joka oli tuotu sinne vuonna 1921. Kulttimaailman sisällä on erittäin tehokas poliittinen organisaatio.
Olin Zodiac Productionin johtaja, joka vielä nytkin omistaa valtavat määrät eri levyyhtiöiden osakkeita. Suurin osa rock-yhtyeistä kutsui noitia suorittamaan rituaaleja, että levystä tulisi myyntimenestys. Alfred Hitchcock sanoi, ärsykekynnystä ylittämätön viesti elokuvissani on tärkeämpi kuin filmi itse, ja minä väitän, että ärsykekynnykseen alittava sanoma rockmusiikissa on tärkeämpi kuin musiikki itse. Eipä ihme, että Raamattu sanoo, eikä ihme, sillä itse saatana tekeytyy valkeuden enkeliksi. Saatana on valkeuden enkeli, hän on erittäin kaunis, ja jos hän haluaa sinun palvelevan itseään, jos hän haluaa tuhota sinut, hän tulee luoksesi kauneimmassa muodossaan. Jos pidät rockmusiikista, hän tulee luoksesi juuri siinä muodossa. Hän tulee puhumaan sinulle rockmusiikin kautta. Mutta jos rukoilet ja annat Jumalan johdattaa sinua, Jumala täyttää tyhjyyden, joka tulee, kun sinä luovut jostakin. Jeesus ei koskaan pyydä sinua luopumaan mistään ilman, ettei hän palkitsisi sinua siitä, mitä olet tehnyt. Led Zeppelinia on sanottu 70-luvun suurimmaksi musiikilliseksi voimaksi. Useimmat heidän lauluistaan ovat räiskyvä rytmisiä, ärsyttäviä kitarasivalluksia. Se on hyvin voimakasta musiikkia, jota kutsutaan heavy metal musiikiksi. Erään Led Zeppelinin levyn sisäkannessa on kuva druidi, kelttiläinen uhripappi katselemassa laakson yli. Hänellä on heksagrammi, 6-sakarainen tähti, jota ei pidä sekoittaa Davidin tähteen. Heksagrammia käytetään noitumiseen ja taikojen tekemiseen. Sillä noudutaan ihmisiä. Eikä ole sattuma, että Jimmy Page, Led Zeppelin yhtyeen pääsanoittaja, harrastaa tällaisia asioita. Led Zeppelinin koko musiikillinen pääsanoma on saatanallinen. He yrittävät saada tämän sanomansa välitettyä. Tämän laulun nimi on Stairway to Heaven, eli Portaat taivaaseen. Se on ilman epäilystä suosituin poplaulu, joka on koskaan tehty. Joka vuosi laulujen sanoittajat kokoontuvat Detroitissa ja valitsevat suosikkilaulunsa. Ja tämä laulu on valittu suosituimmaksi lauluksi 7 kertaa peräkkäin. Se on voittanut seuraavaksi tulleen laulun saada melkein 2 kertaa niin paljon pisteitä. Mikä tekee tästä laulusta niin suositun? Voit kuulla sen olevan hyvin melodinen, ei kovin tyypillinen Led Zeppelinille. Suurin osa heidän musiikista on kova äänistä ja voimakasta. Miksi tämä muutos? Kerron vähän enemmän Jimmy Pageista, laulun sanoittajasta. Jimmy kertoi saaneensa tämän laulun sanat vanhoista noitakirjoista. Henget kertoivat heille, mitä heidän tuli kirjoittaa paperille. Jimmy Page omistaa suurimman kultteja käsittelevän kirjaston koko Englannissa, joten tiedätte, mikä hän on miehiään hengellisesti. Hän koroittaa saatanaa musiikillaan. Hän on saatanan palvoja. Hän on sekaantunut kaikenlaiseen noituuteen. Jimmy Page asuu Alice Degrelin talossa. Alice Degreli tunnettu 1800-luvulla Englannin pelättyimpänä miehenä. Jimmy Page kertoo saavansa paljon ideoita Degrelin kirjoituksista ja asioita, joita hän on sanonut ja tehnyt. Led Zeppelinin entinen rumpali John Bonham kuoli Jimmy Pagein talossa. Jotkut sanovat, että hän kuoli alkoholimyrkytykseen, jotkut, että hän tukehtui, jotkut, että hän otti yliannoksen huumetta, mutta asiasta ei ole päästy selvyyteen. Paljon kummallisia asioita on tapahtunut Led Zeppelinin ympärillä, ja jos joku laulaa ja vie saatanan sanomaa eteenpäin, niin siitä täytyy maksaa tietty hinta. Robert Plant menetti poikansa, joka oli 5-vuotias. Poika sairastui johonkin outoon tautiin. Robert Plant joutui myös vaikeaan onnettomuuteen, jonka seurauksena menetti jalkojensa hallinnan 2 vuodeksi. Jos joku palvelee saatanaa, se voi joskus näyttää mukavalta elämältä, mutta siitä joutuu maksamaan kalliisti. Soitan teille pienen näytteen laulusta Stairway to Heaven ja kuulette siinä seuraavan säkeen. Kyllä on olemassa 2 tietä, joita voit kulkea pitkällä tähtäimellä, mutta vielä on aikaa vaihtaa toiselle tielle. Ja juuri tällaisen asian saatana haluaa saada meidät uskomaan. On paljon aikaa tehdä päätös, kumpaa tietä kulkea. Usein saatana perustelee tätä vielä Raamatulla. Hän ottaa Raamatun kohdan ja vääntää sen omia tarkoituksiaan palvelemaan. On olemassa 2 tietä, joita voit kulkea. Voit kulkea joko kohti taivasta tai sitten helvettiä. Saatana yrittää uskotella, että aina voi vaihtaa puolta. Raamattu sanoo, että nyt on otollinen aika, nyt on pelastuksen päivä, koska et tiedä, mitä huominen tuo tullessaan. Yes, there are 2 paths you can go by, but in the long run
Minusta tuossa on jo tarpeeksi huonoa sanomaa, mutta kun laulu soitetaan toisinpäin, siis takaperin, siinä voi kuulla tietyn sanoman. Kuulette nyt saman säkeen, kyllä on olemassa kaksi tietä, ja kuulette seuraavan sanoman. Here's to mice with Satan, the one whose path makes me sad, whose power is Satan, he'll give you 666. Tämä on minun suloiselle saatanalleni, sille jonka tiet saavut minut surulliseksi, jonka voimana on saatana, hän tulee antamaan sinulle luvun 666. Luku 666 on pedon merkki ja saatanan luku. Kun soitamme laulun loppuosan väärinpäin, siellä kuulemme seuraavan viestin, joka on täyttä totta. Koska palvelen saatanaa, Jumala torjuu minut, eikä siitä ole mitään pakoa. William H. Jerol Auroran yliopistosta Coloradosta on tutkinut aivoja ja niiden toimintaa 14 vuotta. Hän on hankkinut tietonsa USA:n suurimmista yliopistoista ja pitää luentoja neurologiasta ja aivotoimintaan liittyvästä tieteestä. Erään TV-ohjelman jälkeen hänelle soitettiin ja kiellettiin julkaisemasta tutkimusta. Hän sanoi, että rocklaulajat lisäävät lauluihinsa takaperin kuultavat kohdat, koska saatanalliset kirkot ovat sopineet, että jos teet näitä tiettyjä asioita lauluissasi, niin saatana antaa tiettyjä asioita vastapalveluksena. Jerol sanoi, joissakin Coloradon yliopiston tutkimuksissa löydettiin rock-kappaleisiin kätkettyjä takaperin soitettuna ymmärrettäviä lauseita eräiden itsemurhan tehneiden nuorten jäähyväiskirjeistä. Tämä puhuu sen puolesta, että näillä olisi vaikutusta ihmisiin. Hän kertoo muun muassa, aivoissa on alue, joka kontrolloi aivoihin tulevia tietoja ja informaatiota. Se pystyy estämään ei-toivotun informaation omaksumista. Esimerkiksi lause, saatana on Herra, on varmasti suurimmalle osalle ihmisistä ei-toivottua informaatiota, johon tämä aivojen osa reagoisi voimakkaasti, estäen aivoja omaksumasta sitä. Mutta sama takaperin kuultuna on tälle aivojen osalle merkityksetöntä, jolloin se ei reagoi siihen mitenkään. Se olettaa sen olevan hyväksyttävää informaatiota, joten se menee suoraan aivoihin ilman kontrollia. Ensiksi se kulkeutuu vasempaan aivolohkoon, joka siirtää tämän ei-tunnistettavissa olevan informaation luovan kyvyn omaavaan oikeanpuoleiseen aivolohkoon. Ei-toivotun informaation päästessä takaperin kuultaessa oikeaan aivolohkoon kykenee se selvittämään sen merkityksen ja siirtämään sen totuutena alitajuntaan. Tällä menetelmällä sielun vihollinen pyrkii saamaan puheensa myöskin niiden ihmisten mieliin, jotka normaalisti vastustavat häntä ja hänen puhettaan. On olemassa kahdenlaista takaperin viestintää. Lauseet voivat olla äänitettynä levylle takaperin, jolloin ne normaalisti kuulostavat epämääräisiltä ääniltä, mutta pyöritettäessä levyä takaperin ne ovat selkeitä sanoja. Esimerkiksi Pink Floyd-yhtyeen LP:llä The Wall on kappale Goodbye Blue Sky, hyvästi sininen taivas. Siinä on sekavia sanoja normaalisti kuunneltaessa, mutta levyn pyöriessä takaperin siinä sanotaan, onneksi olkoon, olet juuri löytänyt salaisen viestin. Ole hyvä ja lähetä vastaus vanhalle Pinkille Funny Farmille. Elon, eli Electric Light Orchestran, LP:llä Face the Music, on kappale Fire on High, eli tuli korkealla. Laulussa on sekavia ääniä.
Takaperin kuunneltaessa siinä sanotaan, musiikki on käännettävää, mutta aika ei ole. Käänny takaisin, käänny takaisin, käänny takaisin. The music is reversible, but time. Turn back, turn back, turn back, turn back. Nämä ovat tarkoituksella tehtyjä viestejä. Toiseksi laulu voi sisältää normaaleja lauseita oikeinpäin kuunneltaessa, mutta tietyllä tavalla sanottuna ja painotettuna niissä on kuultavissa toinen merkitys takaperin kuultaessa, kuten edellä soitetussa Led Zeppelinin laulussa. On olemassa myös muita esimerkkejä sanoman kätkemisestä takaperin soittamiseen. Kuulette tässä yhden. Tämä on Queen-yhtyeen kappale Another One Bites the Dust. Another one bites the dust. Ow! Another one bites the dust. Hey, hey! Another one bites the dust. Hey! Nyt kuulette saman takaperin. Decide to smoke marijuana, eli päätä polttaa marihuonaa. Minua ei saa uskomaan sitä, että laulun tekijät eivät tienneet, mitä he tekivät. Tässä laulussa on paikka, joka tavallaan nostaa tunnelman. Siinä kohdassa musiikki voimistuu. Tiedättekö, kuinka tuo saatiin aikaan? Se on flyykelin ääni, kun se soitetaan takaperin. Queen-yhtye tietää, kuinka takaisinpäin soittamisella saadaan aikaan erikoisia tehostuksia. He tiesivät, mitä he tekivät, kun tuo laulus laulettiin. He yrittivät välittää tietyn sanoman. Varokaa heidän konstejansa. Saatana tietää, mitä hän tekee. Hän tuntee musiikin paremmin kuin yksikään muu luotu olento koko maailman kaikkeudessa, Jumalaa lukuun ottamatta. Hän tietää, kuinka musiikkia voi manipuloida. Led Zeppelinillä on levy, jonka nimi on Houses of the Holy, eli pyhien talot. Sisäkannessa on kuva uhripapista, joka uhraa lasta uhrina Jumalalleen. Uhripapit tekivät tällaisia asioita vuosina 100 ennen Kristusta 200 jälkeen Kristuksen. Siis nimenomaan nämä kelttiläiset uhripapit, joista tässä on kysymys. Tuon 300 vuoden aikana he olivat Englannin pelätyimmät henkilöt. He uhrasivat lapsia ja eläimiä jumalilleen. Ja Jimmy Page kertoo saavansa innoituksensa näiden henkilöiden kirjoituksista. Kiss-yhtye ei tarvitse takaperin ymmärrettävissä olevia sanomia lauluissaan, koska he ovat avoimen saatanallisia. Heillä on sellaisia lauluja kuten Hotter than Hell, eli kuumempaa kuin helvetissä, Dressed to Kill, pukeutunut tappamaan, King on the Nighttime World, Yön kuningas. Tiedättekö ne 2 S-kirjainta, jotka heillä on tunnuksessaan? Hitler käytti samoja S-kirjaimia salaisen palvelunsa tunnuksena, sen jonka tehtävänä oli surmata juutalaiset. Tämä teräväkulmainen S-kirjain kuvaa asiaa, josta aikaisemmin puhuin, kun kerroin saatanan tulleen syöstyksi taivaasta pallosalamana, salaman muotoisena. Ja saatanalliset kirkot ovat omaksuneet salaman maallisen S-kirjaimen tunnukseksensa ja käyttävät sitä saatanallisena merkkinä. Ja Kiss-yhtye käyttää samaa saatanallista S-kirjainta tunnuksessaan. Kun yhtye poistuu lavalta ja kuulijat haluavat heidät vielä takaisin, he alkavat huutaa kuorossa kiss, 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 kiss. Eikä tarvitse olla asiantuntija, että voi sanoa, miltä se kuulostaa takaperin sanottuna. 666, 666, eli 666. Jopa heidän nimellään on tällainen käänteismerkitys. Se on lyhenne sanoista Kings in the Satan's Service, eli kuninkaat saatanan palveluksessa. Gene Simmons on se kaveri Kiss-yhtyeestä, joka hoitaa puhumispuolen. Gene Simmons sanoo olevansa tunnustuksellinen, saatanallinen masokisti, eli itsensä kiduttaja seksuaalisessa elämässään. Hän sanoo olleensa aina kiinnostunut kannibalismista, eli ihmissyönnistä. Hän ihmettelee, että miltä hän ihmisen liha maistuisi. Hän sanoi, että hän oli vuoden aikana rakastellut yli 1000 naisen kanssa.
Ja tiedättekö, että pikkutytöt ostavat Kissin teepaitoja, muistivihkosia. On olemassa jopa Kiss-hiustenpesuainetta, Kiss-hammastahnaa, Kiss-hammasharjoja ja kaikenlaisia asioita, jotka liittyvät tähän yhtyeeseen. Gene Simmons ostaa konsertteihin aina verta teurastamoista ja oksentelee sitä suukaupalla esiintymisen aikana. Hän sanoo sen vaikuttavan siihen, että Jeesuksen verestä kuulleet nuoret haluavat alitajuisesti oksentaa Jeesuksen veren suustaan. Kiss-yhtye monien muiden saatananpalvojayhtyeiden kanssa pitää konserteissaan alttaripalvelusta saatanalle ja kehottaa nuoria vihkimään elämänsä saatanalle. Myöskin pohjoismaisissa yhtyeissä on avoimesti saatananpalvojiksi tunnustautuvia. Alun perin Tanskasta lähtenyt Merciful Fate on hyvin suosittu heavy rock-yhtye. Yhtyeen vetäjä Kim Pedersen, jota kutsutaan myös nimellä King Diamond, sanoo, että hän halusi luoda musiikin, jolla olisi vaikutus kuin uskonnolla. Ruotsalaiselle rocklehdelle OK lokakuussa 1983 antamassaan haastattelussa Pedersen kertoo, että kohokohta heidän konserteissaan on, kun he ovat täyttäneet ihmisen näköisen nuken eläinten sisäelimillä ja verellä. Konsertin aikana lyödään nuken pää kitaralla irti ja verta roiskuu päästä pitkin lavaa. Yleisö hurraa aivan villinä. Tämän jälkeen he halkaisevat nuken kitaroilla, jolloin sisäelimet valuvat ulos. Heittelimme elimet yleisön niskaan ja kehotimme heitä viettämään saatanan epäpyhää ehtoollista ja syömään nämä sisäelimet, kertoo Pedersen. Hän sanoi, että paljon ihmeellisiä asioita tapahtuu hänen kotonaan. Juomalasit lähtevät leijumaan itsestään, myrsky tulee sisälle ja rikkoo paikkoja ynnä muuta. Uskovat ystävät tietävät, mikä tällaisia asioita saa aikaan. Niitä tapahtuu aina siellä, missä Jeesuksen verta halvennetaan ja missä palvellaan saatanaa. Pedersen jatkaa. Kutsumme aina saatanan konsertteihimme ja meillä on paljon todisteita siitä, että hän on ollut mukana niissä. Heidän eräällä levyllään on alaston nainen naulittuna ristille. Risti on väärinpäin, joka saatanan palvonnassa tarkoittaa Jeesuksen uudelleen uhraamista saatanan alttarilla. Mutta Jeesus ei enää tule tänne astuakseen ristille, vaan hän tulee kuninkaana, joka on ottanut kaiken vallan saatanasta. Venom-yhtye on myös avoimen saatanallinen ja on saavuttanut suurta suosiota myös Suomessa. Heidän eräällä levyllään on kuva, jossa oven pielessä on saatanan pää ja Luciferin tähti. Sisällä on sanskriitin sukuista tekstiä, jota käytetään saatanan palvonnassa. Erään yhtyeen jäsenen taiteilijan nimi on Abaddon, josta kerrotaan myöskin Raamatun ilmestyskirjassa. Hän on helvetin 7 portin vartija. Dio-yhtye laulaa, jos pidät huolen siitä, että et ole kerran uskovien taivaassa, olet onnellinen ihminen. The Lords of the New Church, eli uuden kirkon herrat, on Suomessakin esiintynyt ryhmä. Tällä uudella kirkolla tarkoitetaan saatanan kirkkoa. Israeliin, Jumalan luvatun kansan keskuuteen, on heavy rock myöskin soluttanut lonkeronsa. Siellä on hyvin tunnettu yhtye nimeltään Tislam, ilmoittanut lopettavansa esiintymiset. Ja tämä päätös on saanut monet nuoret niin suureen epätoivoon, että moni on tehnyt itsemurhan, moni on lopettanut syömisen. Perusteluikseen he sanovat, ettei enää kannata elää, kun heidän Jumalansa on kuollut. Wasp-yhtyeen nimi on lyhenne sanoista We are Satan's people. Yhtye tuo konsertteihinsa usein rekkakuorman lihaa, heittelee sitä yleisön joukkoon ja kehottaa heitä syömään ne. Iron Maiden, eli rautaneitsyt, on keskiaikainen kidutusväline. Se on ihmisen muotoiseksi tehty arkku, joka on täynnä teräviä piikkejä sisältä. Se on myös erään rock-yhtyeen nimi. Heillä on sellaisia lauluja kuten Children of the Damned, eli vihan lapset, Prisoner, vanki, Number of the Beast, pedon luku, Hallowed by the Name, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Kun he levyttivät uusinta levyään, studiossa tapahtui monia kummallisia asioita. Rumpukapulat alkoivat hyppiä ilman mitään syytä, nauhurit käynnistyivät itsekseen, ovet paukkuivat, transistorit sekosivat ynnä muuta. Tuottaja meni eräänä päivänä ajelulle urheiluautollaan nauhoituksen aikana ja hänen autonsa jostakin syystä alkoi heittelehtiä ja hän ajoi ojaan. Kun hän sai laskun vahingoista, niin tiedättekö kuinka paljon se oli? 666 puntaa, 66 penseä. Minä en pidä sitä sattumana, kun joku Iron Maidenin tapainen yhtye
ottaa Jumalan sanaa albuminsa takakannelle, kuten aikaisemmin kerroin, ja turhentaa Jumalan nimen ja käyttää sitä omiin tarkoituksiinsa, yrittäen saada välitettyä haluamansa sanoman sen sijaan, mitä Jumala haluaa. Rainbow, eli sateenkaari, yhtye kiertää yhdessä Iron Maidenin kanssa keikoilla. Heidän ykköskitaristinsa Ritchie Blackmore oli ennen Deep Purple-yhtyeen kitaristi. Kun hän vuonna 1981 kiertäessään Pohjois-Amerikkaa oli kiertueella Iron Maidenin kanssa, hän sanoi joutuneensa ottamaan 65 uutta muusikkoa yhtyeeseensä yhden kiertueen aikana, koska soittajat eivät kestäneet olla mukana. Jotkut heistä olivat tulossa saatanallisten henkivaltojen valtaan. Jotkut heistä eivät voineet sietää niitä outoja asioita, joita tapahtui esitysten jälkeen tai kiertueen aikana. Ritchie Blackmore kertoo asuvansa talossa, jossa kummittelee vanha babylonialainen jumala 2-3 vuosituhannen takaa. Hän sanoo, että sen jumalan nimi on Baal, ja kaikkihan me olemme kuulleet Baalista. Hän on se sama jumala, jota profeetat kutsuivat viileksimällä itseään. Kitarasolon hänen henkensä alkaa johtaa hänen ruumistaan, ja hän leijuu salin takaosaan ja katselee sieltä, mitä tapahtuu. Minä en usko, että on kysymyksessä joku yliluonnollinen taito, enkä että hän saa voimansa Jumalalta, koska ei Jumala tee tuollaisia asioita. Eikä Jumala tekisi tuollaista asiaa ainakaan sellaiselle ihmiselle kuin Ritchie Blackmore on, joka on aavistamattoman väkivaltainen. Hänen tiedetään kesken esityksen iskeneen jotakuta kitaralla vasten kasvoja. Kun häntä on yritetty haastatella tai kuvata, hän on hakannut toimittajia, särkenyt kameroita ja muuta. Hän on arvaamattoman väkivaltainen. Styx-yhtye esiintyy hyvin puhtaana. Heitä pidetään oikein asiallisena ryhmänä. Ja jos kuuntelee heidän laulujensa sanoja, ei heti huomaa, että jotain on pielessä. Nimi Styx tulee Kreikan mytologiasta. Se on sen joen nimi, joka sanotaan johtavan helvettiin. Soitan teille laulunpätkän yhdeltä heidän aikaisemmalta levyltään, nimeltä Snowblind, eli lumisokea. Kun tämä kohta soitetaan takaperin, voitte kuulla Satan is moving our voices. Saatana liikuttaa ääntämme. Ehkä syy siihen, että he kutsuvat itseään joeksi, joka johtaa helvettiin, ei olekaan sattumaa. Jos sinulla ei ole sellaista suhdetta Jeesukseen Kristukseen, että hän saa johtaa ja ohjata sinua ja antaa sinulle hengellistä ymmärrystä, jota Raamattu sanoo saat kun seuraat häntä, niin et aina tiedä mikä on oikein ja mikä väärin. Et tiedä aina, millaista musiikkia sinun tulisi kuunnella ja millaista ei. Siksi Raamattu käskee meidän olla varuillamme, koska saatanan juonet ovat moninaiset, eikä saatana anna armoa. Brian Eno, joka ennen oli Roxy Musicissa, on eräällä albumillaan esitellyt pahojen henkien manaamista, ja demonit todella pitävät ääntä hänen levyllään. Hän harrastaa juuri tällaisia asioita. Saatanallisia viestejä on rockmusiikissa ollut alusta alkaen. Vuodelta 1968 olevalla The Beatles-yhtyeen tuplalevyllä on laulu Revolution No. 9, josta kuulette nämä seuraavat näytteet. Aluksi numero 9 hoetaan erikoisesti painottaen. Kappaleen lopussa on erikoista kirkumista. Number 9, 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 number 9. Kun kuuntelemme nämä toisinpäin, kuulemme tekstit Let me out, eli päästäkää minut ulos, ja Turn me on dead men, kääntäkää minut kuolleiden puolelle. Okay. Honey Anderman, honey Anderman, honey
Honey Anderman, Honey Anderman, Honey Anderman, Honey Anderman, Honey Anderman, Honey Anderman. Tämä sanoma yllyttää ihmisiä tekemään itsemurhan, eli lähtemään ulos kuolleitten puolelle. Moni yhtye tekee näitä saatanallisia viestejä tahallaan. Äänitetään laulua tai puhetta väärinpäin levyn oikealle puolelle, koska se vaikuttaa ihmiseen toisin kuin ymmärretty viesti. Huippuesimerkki siitä, miten pitkälle voi saatanan viestien iskostamisessa mennä, on Elon Live LP. Kuulette nyt pätkän, jossa laulaja on opetellut puhumaan takaperin. Lavaesiintymisissä voidakseen vaikuttaa näin ihmisten tajuntaan. Kun kuuntelemme tämän sanoman toisinpäin, kuulemme viestin: saatana, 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 hän on Jumala, hän on Jumala, hän on Jumala. Moni yhtye palvoo saatanaa myöskin tietämättään, ja kun he ovat kuunnelleet omia lavalla tehtyjä nauhoituksiaan, joihin ei ole mitään lisätty jälkeenpäin, he ovat järkyttyneet huomatessaan, että siellä on tullut saatanallisia viestejä. Moni huippuartisti on myöskin tehnyt täyskäännöksen, antanut elämänsä Jeesukselle, ja soittaja laulaa nyt Jumalan kunniaksi. Paitsi takaperin kuultavia viestejä, on monissa rocklevyissä viestejä, joita ihminen ei tiedosta, mutta jotka vaikuttavat voimakkaasti ihmisen käyttäytymiseen ja mielialaan. 2 esimerkkiä tällaisesta ihmisen tiedostamiskynnyksen alittavasta viestinnästä. Erässä elokuvateatterissa oli filmiin laitettu 1 kuvan pätkiä kestoaikana 1/24 sekunti, jossa oli kuvia popcornista. Siitä oli seurauksena, että elokuvan väliajalla suurin osa ihmisistä halusi popcornia. Erässä tavaratalossa oli siellä soitettavan musiikin sekaan sovitettu digitaalisesti lyhyitä lauseita. En varasta, olen rehellinen, olen hyvä ihminen. Ihmiset eivät tiedostaneet niitä, mutta seurauksena oli varkauksien väheneminen myymälässä 30%. Elolla, eli Electric Light Orchestralla, on runsaasti saatanallisia viestejä lauluissaan. Kuulette nyt näytteen laulusta El Dorado, samannimiseltä levyltä. Kun tämä kohta soitetaan toisinpäin, kuulemme tekstin He is nasty one, Christ your fernal, eli hän on iljettävä, Kristus olet helvetillinen. Blue Oyster Cultin eräällä albumilla on laulu Don't Fear the Reaper, eli älä pelkää elonkorjaajaa. Se kertoo itsemurhasta. Älä pelkää elonkorjaajaa, 40 000 joka päivä. Niin monta itsemurhaa tehdään päivässä. Romeo ja Julia elävät ikuisesti. Mitä heille tapahtui? He tekivät itsemurhan. Raamatun mukaan et voi saada nopeampaa matkalippua helvettiin kuin itsemurha. Ja jos Blue Oyster Cult saa sanottavansa välitettyä, se tarkoittaa, että saatana saa sanomansa läpi. Raamattu sanoo, että jos joku kuolee ilman Jeesusta Kristusta, hänet tuomitaan ikuiseen kadotukseen ja tuliseen järveen, jota kutsutaan nimellä Gehenna tai helvetti. Se on todellinen paikka. Jumala ei valehtele. Ja Jumala on hyvin rakastava Jumala. Siksi hän lähetti poikansa kuolemaan sinun sijastasi. Hän teki meille mahdolliseksi sen, että voimme pelastua kadotuksesta ja saamme asua hänen kanssaan ikuisesti.
David Lee Roth Van Halen yhtyeestä käveli kerran yleisönsä eteen konsertissa ja sanoi, ei edes Jeesus Kristus voi pelastaa teitä Van Halenin konsertissa. Minusta ei ole vaikea uskoa tuota, koska elämme viimeisiä aikoja. 2. Pietarin kirje 3:3 sanoo, ja ennen kaikkea tietäkää, että viimeisinä päivinä tulee pilkkapuheinensa pilkkaajia, jotka vaeltavat omien himojensa mukaan. David Lee Roth elää tätä päivää. Hän ei välitä kenestäkään muusta kuin itsestään. Hän vain haluaa saada mahdollisimman paljon irti elämästä, ja sellaista voi odottaa henkilöltä, joka elää sillä tavalla kuin hän. Hän ei ajattele hetkeäkään, mitä mieltä Jumala on hänen elämästään, tai sitä, että hänkin voisi kokea Jumalan rakkauden, jos hän tuntisi Jeesuksen henkilökohtaisena vapahtajanaan. Jim Morrison The Doors-yhtyeestä on hyvin tärkeä henkilö tässä kultissa. Hänen musiikkinsa ilmentää kapinaa. Ehkä sen vuoksi hän on niin suosittu, koska hän on niin kapinallinen lauluissaan ja sanoituksissaan. Jim Morrisonin läheinen työtoveri, joka ei ollut kristitty eikä tiedä mitään raamatusta, sanoi, että Jim Morrisonilla oli kaikenlaisia demoneja sisällään ja ne kiduttivat häntä yöt ja päivät. Ja ainut tapa saada niiltä helpotusta oli kirjoittaa paperille ylös, mitä demonit hänelle puhuivat. Sen jälkeen, kun hän oli kirjoittanut ne ylös, hän ei saanut helpotusta. Niinpä hän joi itsensä niin humalaan, että ei tiennyt missä oli. Niin ollen ei ole ihme, että Jim Morrison meni lavalle usein ympärijuovuksissa. Miamiissa hän paljasteli itseään yleisölle ja pidätettiin. Hänestä tuli tavallaan työkalu saatanalle. Rätti, jota saatana käytti siivotakseen likaisen pöydän ja heitti sitten pois. Hänellä on laulu nimeltä Break on Through the Other Side. Murtaudu läpi toiselle puolelle, ja sen hän todella teki. Murtautui läpi toiselle puolelle. Ongelma on vain siinä, että hän murtautui läpi väärälle puolelle. Black Sabbath, eli Musta Sapatti -yhtyeellä on levy Sold Our Souls to Rock and Roll, myimme sielumme rockille. Heidän levyllään voi nähdä samat saatanalliset äskirjaimet. He tunnustautuvat saatanan palvojiksi. He käyvät saatanallisessa kirkossa Englannissa säännöllisesti. Heidän levyllään Sabbath Bloody Sabbath, eli verinen sunnuntai, on kuva miehestä sängyssä, jota ahdistaa 7 demonia. Sängyn tolpassa on numero 666, johon törmää uudestaan ja uudestaan rockmusiikissa. Heidän eräs albuminsa on nimeltään My Prowls, ruumiin tarkastukseni. Kannessa on kuva kidutuskammiosta. Oven pielessä on saatanan pää ja verta on joka paikassa. Tästä kyllä näkee, mistä heidän musiikkinsa on lähtöisin. Heidän toinen levynsä Master of Reality, todellisuuden mestari, on saanut nimensä Sam Berkowitsiltä, murhaajalta, joka oikeudenkäynnissään käytti itsestään nimiä Master of Reality. Bill Ward, joka soitti rumpuja Black Sabbath-yhtyeessä, kertoo nähneensä henkien manaamista 26 kertaa. Älkää luulko, ettei Bill Ward muka saanut inspiraatiota asioista, joita hän näki oltuaan 26 kertaa henkien manaamista seuraamassa. Black Sabbath oli esiintymässä Suomessa vuonna 1983 elokuussa. Esiintymäslavalle oli rakennettu pahvista valtavat kulissut, jotka kuvasivat tarkalleen druiditemppelin pilareita. Nimi Black Sabbath, Musta Sapatti, on saatanan palvojien uhrisunnuntain nimi. Yhtye yllyttää nuoria itsemurhaan muun muassa laululla Children of the Craved, jossa sanotaan, haudan lapsi, olet onnellinen, jos uskot, ettei sinulla ole elämää. Samoin laulussa Killing Yourself to Live, tapa itsesi elämään. Siinä kerrotaan, että kuoleman jälkeen saat kaikkea ihanaa. Yhtyeen yhden LP:n nimenä on Born Again, eli uudesti syntynyt. Tällä ei kuitenkaan ole mitään tekemistä raamatullisen uudesti syntymisen, eli uskoontulon kanssa. Levyn kannessa on pieni lapsi, jolla on sarvet päässä, terävät raatelukynnet, terävät hampaat ynnä muuta. Siinä kehotetaan erässä kappaleessa tappamaan uskovia ja pappeja, ja sanotaan, että joka näin tekee, saa syntyä uudesti perkeleestä. He kertovat amerikkalaiselle rocklehdelle Sirkukselle antamassaan haastattelussa vuonna 1972 muun muassa seuraavaa. Meille joka ainut konsertti on suora messu meidän ainoalle Jumalallemme perkeleelle. Me olemme saaneet Jumalaltamme kehoituksen aloittaa alttarikutsut ja parantamiskonsertit. Olemme jo kysyneet, ketkä haluavat antaa elämänsä saatanalle kesken konserttimme. Poikkeuksia lukuun ottamatta
000 kuuntelijaa on nostanut kätensä merkiksi ja vihkynyt elämänsä saatanalle. Ozzy Osbourne sanoo, minun Jumalani on ilmestynyt minulle ja sanonut, että minulla on voima parantaa sairaita, joten nyt tulemme järjestämään konsertteja, jossa väliajoilla parannetaan sairaita. Nyt voidaan ottaa AIDSia, herppestä, syfilistä ja mitä tahansa sen verran kuin halutaan, ja me parannamme kaikki heti perään. Jos ihminen parantuu saatanan voimasta, se on aina vain lyhytaikaista ja eksytyksen vuoksi tapahtuvaa. Mutta kun Jumala parantaa, se on rakkaudesta johtuvaa ja pysyvää. Basisti Kreeser kertoo 28.10.71 Rolling Stone-lehdelle. Olen 7. miespuolisen lapsen 7. miespuolinen lapsi, joka vanhojen noitatraditioiden mukaisesti on Luciferin inkarnoituma, ja sanoo, että näkee saatanan koska vain haluaa. Maailma on saatanan ja me olemme saatanan, ja siksi maailma on meidän, ja meistä tulee maailman johtavin rock-yhtye. Ozzy Osbourne on entinen Black Sabbathin laulaja, jolla on nyt oma yhtye, The Ozzy Osbourne Band. Ozzy tekee kaikenlaisia asioita, joita ei normaalisti tehdä. Hänen tiedetään räjäyttäneen elävän lampaan palasiksi esiintymislavalla. Hänen koko esiintymisensä perustuu verelle. Ozzy Osbourne sai vesikauhun raadellessaan lepakon lavalla hengiltä. Hänen LP:nsä Talk of the Devil, Puhu perkeleestä, julkaistiin Kaliforniassa hienoissa puitteissa, ja levyyhtiön edustajat olivat pöydän ympärillä juhlistamassa tilaisuutta. Yhtäkkiä Ozzy avasi salkkunsa, kaivoi sieltä elävän kyyhkysen, puri siltä kaulan poikki ja imi kyyhkysen veren. Kun joku levyyhtiön edustajista oksensi ja muutamat pyörtyivät, hän selitti, että hän on saatanan palvoja, ja nyt oli hänellä sapatti, ja hän haluaa saatanan tekevän tästä levystä myyntimenestyksen. Tällainen musiikki tekee tuloaan, ja kuulijat muistavat, mitä he kuulevat. Eivätkä he muista vain musiikkia, vaan he muistavat myös elämäntyylin. Jos kuuntelet jonkun elämäntyyliä tarpeeksi kauan, alat pian hyväksyä sen ja elää sen mukaan. Miksi te luulette, että meillä on niin paljon nuorisorikollisuutta? Miksi ilkityöt lisääntyvät? Miksi rikokset lisääntyvät? Koska tässä yhteiskunnassa meitä ruokitaan moraalittomilla käsityksillä jatkuvasti. Alvin Diary Madman-yhtyeestä on eräässä kuvassa kuvattuna mustan kissan ja muiden saatanallisten symbolien ympäröimänä, kuten lapsi lukemassa loitsukirjaa. Seinällä on juliste, jossa on saatanallisia kirjoituksia. Ylösalaisin käännetty risti, joka on saatanallisen palvonnan tunnus. Eagles-yhtye on leppoisa country rock-yhtye. Monet aikuiset pitävät siitä, eikä heitä kuuntelemalla voisi arvata, että heissä on jotakin vikaa. Mutta kuunnelkaapa millaisia otsikoita heidän lauluillaan on. Noita nainen, Hyvä päivä helvetissä, Ottakaa paholainen. Heillä on albumi nimeltä One of These Nights, eli yhtenä näistä öistä. En kerro teille siitä enempää, mutta muistakaa, että kannessa on kuva aaveen päästä. Kerron siitä teille muutaman minuutin kuluttua. Heidän suosituin levynsä on Hotel California, eli Hotelli California. Ja kun levyn kannen avaa, niin sisällä on kuva yhtyeestä ja juhlista huoneessa. Huoneessa on 3 ikkunaa vasemmalla puolella. Kun niitä katsoo tarkasti, voi nähdä miehen seisomassa ikkunassa. Mies on kalju, hänellä on tuuheat kulmakarvat ja viikset, ja hän on pukeutunut jonkin tapaiseen viittaan. Kuka on tämä mies? Hän on Anton Sandor Lavey, joka on ensimmäisen saatanallisen kirkon perustaja San Franciscossa ja saatanallisen raamatun kirjoittaja. Luen teille joitakin lainauksia, mitä hän sanoo saatanan palveluksesta. Saatanallisen kirkon pääpainopiste on hedonismissa, eli nautiskelussa, ja materialismissa, eli aineellisuudessa. Se tarkoittaa, että saatanan palvojien elämän painopiste on siinä, mitä voi saavuttaa aineellisesti, mitä voi omistaa, ja kaikkein tärkeintä on nauttia elämästä. Siitä välittämättä vahingoittaako se ketään vai ei, kunhan vain siitä nauttii. Sinä olet itse oma lakisi. Hän sanoo myös, että ihminen on perinnöllisesti itsekäs ja väkivaltainen olento, ja hän sanoo, että saatanallinen kirkko on suuremmoisen lempeyden temppeli, jossa ihmisillä on hauskaa. Saatanan kirkko palvelee ja palvoo paholaista ja kaikkia sitä, mitä hän edustaa. Eagles-yhtyeen jäsenet ovat Anton Laveyn henkilökohtaisia ystäviä. He ovat soittaneet hänen mustissa messuissaan,
ottaneet osaa heidän ehtoolliseensa, ja sellaista viestiä he yrittävät välittää musiikilla. Oletko koskaan kuunnellut Hotel California laulun sanoja? Ne kuvaavat helvettiä, paikkaa, josta voit kirjoittautua ulos, mutta jota et voi koskaan jättää. Tervetuloa Hotelli Californiaan. He puhuvat siitä pedosta, joka saa kuolinhaavan, mutta jota ei voi surmata. Ja tämä kaikki tehdään kuvaannollisella, runollisella kielellä, kertoen millainen helvetti oikein on, koska he saavat innoituksensa sellaiselta mieheltä kuin Anton LaVey. The Rolling Stones -yhtyeen laulajaa Mick Jaggeria on monissa maallisissa aikakauslehdissä nimitetty rockin Luciferiksi, koska hänellä on sellainen kyky hallita yleisöään. Rolling Stones kantaa mukanaan arvoituksellisuutta. Heissä on jotain enemmän kuin vain heidän musiikkinsa. Otetaanpa hiukan enemmän selvää Rolling Stonesista. Heillä ei ollut aluksi mainittavaa menestystä, ja monet heidän laulusta olivat kovin outoja, ja sitten yhtäkkiä heistä tuli tähtiä. Katsotaanpa Rolling Stonesin menneisyyttä. Heillä on levy Rolling Stones The Biggest Banquet, suurimmat juhlapäivälliset, jossa on laulu Sympathy for the Devil, myötätuntoa saatanalle, joka on kaikkien amerikkalaisten saatananpalvojien epävirallinen tunnuslaulu. He soittavat tätä laulua mustissa messuissaan ja yhteysaterioillaan. Rolling Stones -yhtyessä oli paljon saatanallista vaikutusta, kun he aloittivat soittamisen. Heillä on levy nimeltä The Satanic Majesty's Request, heidän saatanallisen majesteettinsa toivomuksesta. Kannessa on kuva Mick Jaggerista ja yhtyeestä pukeutuneena noidiksi. Eräs toinen heidän levyistään on Coasthead Soap, eli aaveenpääkeitto. Muistattehan Eagles-yhtyeen levykanne, jossa oli aaveenpää. Mitä merkitystä aaveen päällä sitten on? Kirjassa Ceremonial Black Magic in Witchcraft, eli seremoninen mustamagia noituudessa, kerrotaan, että aaveenpäätä käytetään symbolisoimaan saatanan ylivaltaa. Ylivaltaa, jolla saatana hallitsee demoneja. Häntä kuvataan usein aaveen päällä tai vuohella. Kirjassa on kuvia noidista, jotka tanssivat hänen ympärillään. Deborah Harryllä, eli Blondilla, on levy nimeltä QQ. Levykannessa on kuva, jossa on pistelty neuloja hänen kasvoihinsa. Tämä kuva otettiin Easter Mystersissä. Easter Mystersissä on tapana pistellä neuloja kasvoihin, ja he sanovat, että demonit tulevat helvetistä ja ottavat pois kivun. Tästä kyllä näkee, mistä Deborah Harry saa innoituksensa musiikkiinsa. Bebop Deluxe -yhtyeen LP:n Live in the Earth kannessa on suuri viisisakarainen tähti, joka osoittaa alas helvettiin. Viisisakaraista tähteä, joka osoittaa alas helvettiin, kutsutaan pentagrammiksi eli viisisakaraiseksi, ja sitä käytetään saatanan palvonnassa. Sillä kutsutaan demonihenkiä tekemään tehtävänsä. Kun tulet Jeesuksen luo ja sinulla on suhde häneen kunnossa, hän laittaa suojan ympärillesi. Hän suojelee sinua. Hän kertoo sinulle, mikä on oikein ja mikä väärin. Jos kuuntelet jotakin, saat oudon tunteen ja tiedät tavallaan, mistä on kysymys. Jos olet avoin Jumalalle ja seuraat, mitä hän sinulle neuvoo, niin Jumala laittaa suojan ympärillesi. Ellei sinulla ole suhde Jeesukseen kunnossa, olet avoinna mille hyvänsä vaikutukselle, joka tulee elämääsi, ja saatana voi viedä sinut minne hyvänsä, ja sinulla ei ole kerrassaan mitään aseita, joilla taistella häntä vastaan. Ja hän tekee sen, koska hän ei anna armoa. AC/DC on 80-luvun voimakkain musiikillinen vaikuttaja. Heillä on lauluja kuten Hell's Bells, eli helvetin kellot, Highway to Hell, eli pikatie helvettiin. Kun tätä laulua aletaan soittaa, laulaja, joka on Brian Johnson, tulee laualle ja sanoo, haluan mennä helvettiin, kuka haluaa tulla minun kanssani? Ja koko yleisö vastaa, me haluamme. He eivät edes tiedä mitään helvetistä. Luen teille sanat. Olen ukkosesta syntynyt sade, tulen alas kuin hurrikaani. Salamani välähtää yli koko taivaan. Olet vain nuori, mutta tulet kuolemaan. En ota vankeja, en säästä henkeä. Ja nyt tulevat huonot uutiset. Kukaan ei edes yritä taistella. Nuoret luulevat, että helvetti on iso vitsi, ja AC/DC uskottelee, että se on iso vitsi. Ja samalla tavalla kuin pillipiipari johdatti rotat jokeen, saatana on tekemässä juuri samaa musiikissa. Nuoret eivät edes tiedä, mitä he tekevät.
Haluatteko nuoret tietää jotakin? Saatana ei välitä, vaikka te ette tiedä mitä te teette. Hän ei välitä sitä yhtään. Itse asiassa niin hän haluaa sinun ajattelevankin. Hän haluaa, että luulet helvettiä isoksi vitsiksi, koska jos hän saa sinut uskomaan, että helvettiä ei ole olemassa, et myöskään usko häneen. Ja kun huomaat asian liian myöhään, hän on saanut sinut. Juuri tätä rockmusiikki tekee. Se yrittää hämätä meitä. Se yrittää peittää meiltä Jumalan todellisuuden, helvetin todellisuuden, Jumalan sanan todellisuuden. Helvetti on todellinen paikka. Luon teille Ilta-Sanomien artikkelin 2.9.85, jonka otsikko oli Yöhiiviskelijä sekosi saatanan palvontaan. Yöhiiviskelijä Richard Ramirez jäi kiinni eilen Los Angelesissa. Suuttunut väkijoukko sai hänet kiinni kaupungin espanjalaisalueella. Suuttuneet kansalaiset haukkuivat häntä murhaajaksi ja paikalle hälytetyllä 60 poliisilla oli täysi työ estää näitä lynkkaamasta Ramirezia. Ramirezia syytetään 16 ihmisen murhasta ja 20 naisen sieppaamisesta ja raiskaamisesta. Lisäksi häntä syytetään 4 lapseen sekaantumisesta. Heavy rockista päähän pinttymä. Ramirezin luokkatoverit kertoivat eilen tiedotusvälineille, että Ramirez oli jo pitkään innostunut saatanaan liittyvistä teemoista. AC/DC-yhtyeen vuonna 1979 julkaistu Highway to Hell-levy oli hänelle täydellinen päähän pinttymä. Keskeiseksi hänelle kehittyi myös yhtyeen levy Night Brawler eli Yövaania. Ramirez sumutti uhriensa kotien seiniin maalispreillä saatanan palvontaan liittyviä viisisakaraisia tähtiä. Hän myös söi uhriensa kotona, minkä myös katsotaan liittyvän saatanan palvontaan. AC/DC-yhtyeen nimen sanotaan merkitsevän saatanan palvojille Antichrist, Devil's Child, eli Antikristus, saatanan lapsi. Van Halen yhtye on sanonut, kun astut sisään Van Halen maailmaan, mikä hyvänsä tapa, joka sinulla oli aikaisemmin, tai mikä tahansa, jota aikaisemmin pidit vääränä, muuttuu oikeaksi, kun olet Van Halen kanssa. Frank Zappa sanoo, meillä on omat jumalanpalvelijamme, heitä kutsutaan ihailijoiksi. Ja haluatko tietää jotakin? Jos sinä pidät kovasti rockmusiikista, niin itse asiassa sinä palvot sitä. Olen ollut tilaisuuksissa, jossa ihmisiä on kehotettu nostamaan kätensä ja rukoilemaan ja ylistämään Jumalaa. Vaatii paljon, että jotkut saa tekemään niin. Mutta menepä johonkin konserttiin, niin kuin Eagles-yhtyeen, jossa on 80 000 kuulijaa. Siellä ei tarvitse kuin soittaa 2 nuottia, Live in a Fast Linea tai jotain muuta heidän suosikkihittiään. Niin yleisö alkaa tanssia ja hyppiä, huutaa ja kirkoa ja kaikkea muuta. Tiedättekö miksi? Siksi, että lavalla on heidän jumalansa. Nuoret, jos ette usko, että rockmusiikki on heidän jumalansa, niin koittakaapa ottaa heiltä pois heidän levynsä ja kasettinsa ja teepaitansa kaikki muu 2 viikoksi. Niin näette heidän kiipeilevän seinille. He eivät voi elää ilman niitä. Kun he tulevat koulusta kotiin tai astuvat autoon, he laittavat heti stereot soimaan. Heillä on nyt jopa korvalappusteroita, että he voivat kuunnella musiikkiaan jopa matkalla autosta kotiin ja päinvastoin. Heillä on riippuvuussuhde tähän musiikkiin. Se on heidän jumalansa. Jos et jätä jalkapalloottelua väliin sunnuntai-iltana mistään hinnasta, vaan istut TV:n edessä vaikka mikä olisi, niin se on itse asiassa sinun jumalasi. Jos sinulla on jokin asia, jonka kanssa teet työtä tunti toisensa jälkeen, niin se on sinun jumalasi. Näissä asioissa ei ole mitään vikaa silloin, kun ne ovat oikealla paikallaan, eikä musiikissa ole mitään vikaa silloin, kun se on oikealla paikallaan, jos se ei ruoki mieltäsi huonosti. Mutta jos Jeesus on sinun Herrasi, hän laittaa kaikki asiat oikeaan suhteeseen ja tiedät aivan tarkalleen, kuinka sinun tulee menetellä näiden asioiden kanssa, eikä Jeesus anna sinun menettää mitään, vaan hän antaa sinulle elämän ja yltäkylläisyyden. Stevie Wonderilla on laulu, jossa sanotaan, kerro minulle pyhä vieriä, seisotko kuin sotilas? Seisotko kaiken sen takana, mitä sanot? Minä uskon, että transcendentaalinen mietiskely, hän puhuu tässä ihmisen sisäisistä voimavaroista, antaa sinulle mielen rauhan. Vanhemmat, jos te ette anna lapsillenne evankeliumia Jeesuksesta Kristuksesta, ja nuoret, jos te ette ota Jeesusta vastaan, niin maailma kyllä tarjoaa teille jotakin muuta, johon lankeatte. Vuonna 1980 Pink Floydin konsertissa heidän kiertuellaan, kun he lauluivat lauluaan Another Brick in the Wall, eli yksi tiili muurissa.
Tämän laulun keskellä koko yleisö oli nostanut kätensä ylös, kun he palvoisivat tätä yhtyettä, kun he palvoisivat rockmusiikkia. Arvatkaapa, mitä tapahtui tämän laulun aikana. Salin etuosassa oli 2 ihmistä rullatuoleissa. He yrittivät nauttia konsertista. Arvatkaapa, mitä heille tapahtui. He paranivat hetkessä, nousivat lavalle ja alkoivat tanssia siellä. Raamattu sanoo, että tällaista tapahtuu viimeisinä päivinä. 2. Tessalonikalaiskirje 2:9 kertoo, millaista on juuri ennen Jeesuksen tuloa, ja se kertoo antikristuksesta. Tuo, jonka tulemus tapahtuu saatanan vaikutuksesta, valheen kaikella voimalla ja tunnusteoilla ja ihmeillä, ja kaikilla vääryyden viettelyksillä niille, jotka joutuvat kadotukseen. Ja tiedättekö, miksi he joutuvat kadotukseen? Se kerrotaan tässä seuraavaksi. Sen tähden, etteivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen, voidakseen pelastua. Jos et rakasta totuutta, olet avoinna mille hyvänsä, mitä saatana tekee sinulle. Hän voi hyökätä kimppuusi millä tavalla hyvänsä, ja hän voi johdattaa sinut kuolemaan. The Rolling Stones-yhtyeellä on levy nimeltään Sun Girls, eli aurinkotytöt. Se esittelee laulun When the Mind Comes Down, kun äly jättää. Se kertoo Mick Jaggerista ja kuinka hän saa ideansa ja innoituksensa rakastajattereensa hakkaamisesta. Mikä voisi olla kauheampaa? Mikä voisi olla saatanallisempaa kuin tämä? Usein kysytään, entäpä se musiikki, jota isä ja äiti kuuntelevat? Antakaapa, kun kerron teille jotakin, nuoret ja vanhemmat. Tanssimusiikki on aivan yhtä pahasta kuin rockmusiikki, ja synnilliset asiat ovat aivan yhtä todellisia tanssi- ja iskelmämusiikissa. Ero on vain siinä, että kun ihminen kasvaa, hän tulee vähän hienostuneemmaksi, ja hän tulee hiukan aikuisemmaksi synnillisyydessään. Synti on samanlainen, mutta kuori on erilainen. Tanssimusiikissa ihaillaan jatkuvasti silloin tällöin tapahtuvia aviorikoksia, irtonaisia rakkaussuhteita, alkoholista päihtymistä, naapurin vaimon kanssa tapahtuvaa suhdetta. Vanhemmat, jos te yritätte opettaa lastanne elämään Jumalan antamien sääntöjen mukaan, jotka ovat myöskin yleisiä moraalisääntöjä. Mutta jos he näkevät teidän elävän moraalittomasti ja te kerrotte, että he eivät saa tehdä niin he tekevät niin kuin te teette, eivätkä niin kuin te sanotte. Näin tapahtuu aina. Älkää yrittäkö viedä lapselta hänen levykokoelmiaan ennen kuin olette itse siistineet oman levykokoelmanne. Ja esimerkkisi puhuu heille selvemmin kuin mikään, minkä sanotte. Moni on myöskin kysynyt, löytyykö hengellisestä musiikista salasanomia. 2. Korintolaiskirje 6, 14-16 jakeessa kerrotaan, ettei uskovalla ole mitään tekemistä uskottoman kanssa, eikä sovi yhteen Kristus eikä perkele. Jumala ei koskaan sekoita valkeutta ja pimeyttä. Hengellisestä musiikista löytyy myös viestejä, mutta ne ovat täysin päinvastaisia kuin saatanan hengestä syntyneet viestit ja musiikki. Esimerkiksi Bill Gaither, joka on säveltänyt kuuluisan Hallelujaa-kuoron. Hänen levyään takaperin kuunnellessa siellä kuuluu selvä viesti. Jeesus Kristus on Herra, Jeesus Kristus on Herra, Jeesus Kristus on Herra. Soitan esimerkiksi näytteen Richard Racin sävellyksestä Behold the Lamb, eli Katso karitsa. Kun soitamme saman kohdan takaperin, kuulemme tekstin Lamb of Glory, eli ylistetty karitsa. Pahat henget joutuvat pakenemaan Jumalan hengen läheisyydessä. Kun Daavid soitti harppua, niin pahat henget pakenivat Saulista. Kun KISS-yhtye järjesti Suomessa kiertueen vuonna 1983, uskovat rukoilivat ja sitoivat vihollisen voimia. He kiersivät Oulussa konserttisalin, jossa oli 10 000 ihmistä 7 kertaan, ja sitoivat pimeyden voimia. KISS yritti soittaa ja joutui lopettamaan ensimmäisen kappaleen kesken. He yrittivät 2., 3. ja 4. ja lopettivat kokonaan. Lavalle nostettiin suomalainen yhtye, joka yritti sytyttää yleisöä. Ilta oli täysin epäonnistunut.
Seuraavana päivänä lehdet kirjoittivat suurin otsikoin, Kiss, mene kotiin. Tukholmassa vuonna 1983 oli 5 uskovaista nuorta mennyt AC/DC-yhtyeen konserttiin. He rukoilivat mielessään koko ajan. Yhtye ei aloittanut ollenkaan soittamista. Lopulta konsertin järjestäjä tuli sanomaan, että yhtye pyysi 5 nuorta, jotka vastustavat näitä asioita, poistumaan salista, koska he eivät voi ennemmin aloittaa. Nuoret lähtivät, koska tiesivät, että saatana oli heidät tuntenut suuresta ihmisjoukosta. Ja puoli tuntia sen jälkeen konsertti voi vasta alkaa. Meillä uskovilla on suuri vastuu Suomen ja koko maailman nuorista. Ryhtykäämme oikein joukolla rukoilemaan muusikoiden pelastumisen puolesta ja sitomaan saatanan voimia, jotka toimivat myös musiikin kautta. Moni rockmuusikko on ajautunut elämässään lopulta itsemurhaan. Keith Moon, Who-yhtyeen entinen rumpali, hänen elämänsä päättyi, kun hän otti yliannoksen unilääkettä. Hän surmasi itsensä lopulta, koska saatana oli käyttänyt hänet loppuun. Hän oli tehnyt tehtävänsä. Saatanalla ei ollut hänelle enää käyttöä. Elvis Presleyllä oli tilaisuus toisensa jälkeen antaa elämänsä Jeesukselle. 1000 ihmiset rukoilivat tämän helluntaiperheen pojan puolesta, ja kuitenkin hän hylkäsi Jeesuksen. Lopulta hän teki itsemurhan. Mutta mitä lehdet eivät kertoneet oli, että hän yritti 6 kertaa ennen kuin onnistui lopulta. Hänellä oli henkivartioita ympärillään koko ajan, että hän ei tekisi itsemurhaa. Hän meni aina sellaiseen hotelliin, jossa oli enemmän kuin 1 kerros, ja hän vuokrasi yllään ja allaan olevan kerroksen ja oman kerroksensa, koska hän pelkäsi, että joku tappaisi hänet. Jimi Hendrix, uskomattoman taitava kitaristi, joka soitti joskus kitaraa suullaan, joskus selkänsä takana, oli niin kovassa heroiinihumalassa ennen kuin kuoli, että yritti itse asiassa laittaa heroiinia kaulasuoneensa päästäkseen kovempaan humalaan. Hän teki lopulta itsemurhan kesken kiertuen, tukehtuen omaan oksennukseensa. Janis Joplin sanoi, että kun hän menee yleisönsä eteen, hän rakastelee 25 000 ihmisen kanssa. Ja kun hän menee kotiin, hän menee sinne yksin. Hän teki itsemurhan ruiskuttamalla alkoholia toiseen käsivarteensa ja heroiinia toiseen. The Who-yhtyeen rumpali teki itsemurhan. Bob Marley, reggae-dikkareiden kuningas, kuoli huumeiden yliannostukseen, löytämättä sitä, josta muille lauloi. John Lennon, entinen Beatles-yhtyeen jäsen, murhattiin. John Bonham Led Zeppelinistä kuoli hämärissä oloissa. Jim Morrison The Doors-yhtyeestä samoin, ja listaa voisi jatkaa loputtomiin. Missä oli yhtäkkiä se onni ja ihanuus, josta he vuosikaudet julistivat? Miksi heidän täytyi päättää elämänsä oman käden kautta, jos heidän elämänsä oli niin hauskaa kuin he kertoivat? Koska heillä ei ollut elämällään todellista sisältöä. He eivät olleet rakentaneet sitä vahvalle Kristuskalliolle, vaan epävakaiselle, vierivälle kalliolle. Kristus kuoli jokaisen heidänkin tähtensä, ja olisi halunnut, että he olisivat kääntyneet hänen puoleensa ja antaneet Jeesuksen veren puhdistaa heidät kaikista heidän synneistänsä. Hän tarjoaa tätä pelastusta myös sinulle, rakas kuuntelija, tässä hetkessä. Hän ojentaa haavoitettuja käsiään sinua kohti ja haluaa antaa kaikki sinun syntisi anteeksi. Hän voitti Golgatan ristillä perkeleen ja voi sen tähden pelastaa jokaisen, joka haluaa jättää elämänsä hänelle. Älä siirrä ratkaisuasi tuonnemmaksi. Älä sano, että myöhemmin. Sinä et tiedä, oletko täällä enää huomenna, kun aamu koittaa. Älä ajattele, mitä ystävät tai sukulaiset sanovat tai ajattelevat. He eivät voi vastata sinun sielustasi, kun Jeesus kerran kysyy, oletko sinä uudesti syntynyt. Mihinkään kirkkoon tai seurakuntaan kuuluminen ei sinua pelasta. Ratkaisu täytyy lähteä sinun omasta sydämestäsi. Sitä ei voi kukaan toinen tehdä sinun puolestasi. Jeesus teki kaiken muun sinun puolestasi, että sinä saisit rauhan Jumalan kanssa. Hän lupasi myös jokaiselle, joka hänen tykönsä tulee, voiman tulla Jumalan lapseksi. Eikä hän heitä ketään ulos, joka hänen tykönsä tulee. Tule sellaisenaan. Et voi tehdä itse itseäsi paremmaksi. Sinä kelpaat Jumalalle sellaisenaan, kun tulet Jeesuksen tykö. Jos haluat jättää elämäsi Jeesukselle, voit rukoilla perässä tämän mallirukouksen. Rakas Jeesus, tiedän, että olen poikinut kauas pois sinun luotasi, ja olen rikkonut paljon sinua vastaan.
Tiedän, että kuolit minunkin syntieni tähden Golgatalla. Haluan nyt tulla sinun luoksesi ja jättää koko elämäni sinulle. Puhdista minut vedelläsi kaikista synneistäni ja anna minulle uusi elämä sinun kanssasi. Tahdon seurata sinua koko loppuelämäni ja olla kerran sinun luonasi taivaassa. Kiitos Jeesus, että saan olla aina sinun omasi. Aamen. Onnittelen sinua tästä elämäsi suurimmasta ratkaisusta. Ota yhteys omalla paikkakunnallasi oleviin uskoviin. Käy hengellisissä tilaisuuksissa ja ala lukea Raamattua säännöllisesti. Huomaat, kuinka sen sana aukeaa sinulle uudella tavalla. Toivotan runsasta Jumalan siunausta jokaiselle, joka on tätä kasettia kuunnellut.